tämän kauden debyyttiottelu takana. Minkälainen yhteenveto noin muuten ottelusta? No ei mitään, alku oli hyvä ja saatiin hyvin jalka liikkeellä ja tehtiin siihen taas ne hyvät maalit, mitkä tarvitaan, että päästään hyvin pelin mukaan. En mä tiedä, siellä tulee jotakin helppoja virheitä sattuu aina ja ei olla ihan mukana siinä pelissä heti sitten. Että just maalin jälkeiset vaihdot, ne on tärkeitä, että pysytään siinä mukana ja välillä saattaa tulla nukahduksia, niin kuin nytkin esimerkiksi. Hyvin se alkoi, niin kuin mitä ollaan muutenkin pelit aloitettu nyt tässä sarjassa. Ja tuo johtoasemassa pelaaminen on vähän meillä nyt ollut heikkoa ja sitten tuosta keskusteltiin. Ja sitten täytyy se saada nyt vaan kuntoon, niin se on peli mennyt koko ajan eteenpäin. Ja toi se on erittäin hyvä merkki. Omista virheistä vähän kaveri rokotti ja enemmän meillä oli paikkoja kuin niille ja hallittiin peliä, mutta se kyllä ei riitä, että maalit ne ratkaisee ja saadaan karsittua nuo omat virheet ja peli pysyy suurin piirtein samanlaisena, niin hyvä sitten tulee. Onko sulla minkäännäköistä näkemystä tai lääkettä siihen muuta kuin toi, että omat virheet pitää tietenkin ottaa pois, mutta mistä se johtuu, että se johtoasemassa pelaaminen on hieman hankalaa tällä hetkellä? No ehkä vähän lähdetään liikaa. Ehkä sitä ahnehtia hakee lisää maaleja, että se on aina vähän semmoinen, että jos niin ollaan johtoasemassa, niin ei sitä aina tarvitse ottaa niin isoja riskejä. Esimerkiksi omiin päin syötä, että vastataan maalin takaa ja tuommoisia pitäisi ottaa vähän pois ja sinistä ja tuommoista noin ottaa huolella. Ja se lähtee ihan tuommoista pikkuasioista, että ei sitä tarvitse ottaa semmoisia niin isoja riskejä ja perushommat jämäkästi ja kaidetaan se lisämaali, jos tarvitaan, niin sieltä päädyn kautta, että ihan perushommia, että ei siellä minimoimaan riskit ja tolleen noin, ettei tarvi periaatteessa riskillä hakea lisämaaleja. Niin sekin on kyllä vähän sitten varmaan kaksiteräinen miekka siinä mielessä, että sitten taas ei voi kuitenkaan liikaakaan lähteä peruuttelemaan missään ekaserässä. Joo, nimenomaan, ettei sitä, että on omaa peliä, mutta niin kuin sanoin, niin vähän vähemmän riskejä niin sanotusti, että kyllä niin kuin, ettei tietenkään lähdetä peruuttelemaan, se on niin kuin viimeinen virhe, mutta niin oma peli on hyvä kierroista peli, mutta minimoimman riskit vaan. Miltä se oma pelaaminen tuntui? No ei, siinähän se eka erässä ihan hyvin jalka liikkeelle, mutta sitten tuli hyökkäysalueen virhe ja siinä vähän päästettiin kaveria mukaan, että ei voi olla tyytyväinen. Paljon parannettavaa vielä. Vähän siinä pääsit hämmentämäänkin ja tuli yksi 2 minuutin jäähykin. Oliko se sun mielestä ihan asiallinen jäähy ja kerro vähän mitä siinä tapahtui? No se oli. Olihan se asiallinen, että lähdin aikamoisella jalalla omasta mielestä sinne vähän turhankin aktiivisesti, niin siinä sitten kaveri oli selkä edellä ja siitä sitten 2 minuuttia estäminen. No itse tuntuu koko ajan paremmalta, että vähän harmittaa toi, että oli siinä paikkoja ja rankkarikin pääsi vetämään ja ei pystynyt auttamaan joukkueen voittoa. Että aina se jää harmittaa, kun ei oma panos riitä niin kuin auttamaan joukkuetta voittoa, että se jää totta kai harmittamaan. Että mutta se on, täytyy sinänsä olla tyytyväinen, että on niin kuin oma peli rupeaa tuntuu pikkuhiljaa koko ajan paremmalta. Kyllä se sieltä tulee, että saadaan joukkueen voittoja, niin kyllä se on ruokkii kaikki. Näillä mennään päivä kerrallaan ja tehdään hommia, että ollaan kokoonpanossa. Niin, tästä sitten pää pystyy ja kohti tutoa tuohon keskiviikko-otteluun ja Turusta haetaan sitten 3 pistettä. Näinhän me tehdään. Kiitos. Kyllä se on 60 euroa ja